Tämä taikajuoma! Mä oon saanut seuraavaan 5 miljoonaa kertaa, mutta tämä nostaa voimia! Ja hyi saatana, toi sun nenä näyttää ihan kyrpältä! Tai taas tondakki. Maistuu ihan paskalta. No sitä se onkin. Se nostaa voimaa ja kyrvän pituutta. Hei, voitko tehdä jotain tuonne läskille? En voi, mutta nosta tuo kivi. Ei Anna, ei. En jaksa. Täytyy! Ai toi vai? Kyllä täytyy! Voi poika parka! Noin käy! Älä tellä mua läski. No niin. Ja ego nosto! Tanssitaks mitään vittu paskaa? Kyllä kansallis. Kyllä ja aloittakaa vaan! En mä jaksa tätä. Se pitää aika saatanan kovaa, kun lähti mun viikset. Saatanan vakoja! Heittomaa! Ottakaa kiinni! No niin, hyvä puolustus meillä. Sinun syysi! Ai vittu minun vai? Itse se hokki sitä luolaa, saatana. Mitä mä olisin sille voinut? Häs niis, ei voi mitään. Jatketaan juhlia.